ostettiin manki mulle. Ja tässä se löytyy. Eli tää on tämmönen Honda Mankin rungalla manki. Mutta tässä on papereita, joita ei saa kilpiin, koska en mä tiedä, tässä ei runkoiluvero. Ja tässä on 110 kone ja vakiomankin tuo ja tässä pelaa valot. Tosta on valokatkaisija. Tästä sammuu. Eli nyt se on niinku silleen, että se lähtee käymään. Tolleen ylöspäin onnilla. Mut sitten painetaan tosta sammuu. Tosta se lähtee käymään, mutta täältä on semmonen se helvetin ratas on tuolta paskana. Tai se on paskaksi mennyt jotenkin. Niin sen takia, että ei saa startista käymään, että pitää aina työntää. Tää on vaihteellinen. Tää maksoi. En kerro. Kerro videon lopussa. Ja tää on tämmönen tosi hieno. Ja pitäis pakkaputki vaihtaa tästä vakiosta semmoiseksi hienoksi, että sampuusta on liekkiä. Ja sarvet pitäis vaihtaa, koska se voin sanoa, että on vitun ruumaa täillä sarvilla. Ja pitäisikö projektoida jossain vaiheessa? Laittakaa kommenttia, että taas saatte päättää. Että 110 motti. Juu, 110 tuli mukaan. 8-reikäiset vanteet. Ja laatikko. Tuossa on muun muassa takaratas. Tuossa on vissiin vähän isompi takaratas vaihdettu. Tää on koko... Ei näy, mutta toi on isompi tai pienempi ratas. Niin jos tän laittaisin, tää käy kaasusta. Niin jos tän laittais siihen se rupeis varmaan käymään ihan hyvin. Ja täällä on monta starttimoottoria mukana. Tällainen tuli mukaan. Toi on vaihtanut, tää oli tää ja... Edetä fantasiaa. Sitten täällä on mukana startteja, kaasari, joku. Sitten tuli imukaula ja kertokaa, pitäisikö ottaa ne valot vittu? Ja kissanamaleukuri ja tosta sarvet. Tai ei valoja vittu, vaan kissanamaleukuri. Tohon sarviin noin. Kiinni ja... Sainoo. Tässä ei oo kiksiä. Joten ne saa käymään. Tässä on hämykatkaisijat nää kaksi. AC C2 ja ACC2. Nää on hämyjä. Ja tää on manki. Vittu mun ensimmäinen manki mitä elämässä on ollut. Ja on nyt komee. Vittu takavalokki kaikki pelaa ja rumpujärjuilla ja takana on 4-reikäiset. Onko se yleisölle? Voitais vähän kiristää. Olisi tämmönen kirje. Näistä. Tuotto oli löysä.
Tolta vielä pitäisi tuo yksi putti saada kiristettyä. Elämä treenaa pohkeita ja mihin sopii viisuma. 3 hyvää vinkkiä elämän pelastamiseksi. Treenaa pohkeita ja mihin sopii. Suma. Vähän maailmassa. Aina asu manke. Vois muuten. Tämäkin voi ostaa multa 1100 eurolla. Ja nyt tulee hinta. 200, 250. Se on moro.